Joo, tässä taas. Vilkasin yhtä lehtiotsikkoa Iltalehdessä, että Putiniinkin luotetaan enemmän kuin Trumpiin, että miten maailman politiikan johtohammat kokoontui viikonloppu aikana siinä Munchenissä, että vähän maailman asioita ja niin poispäin. Sitten tämä otsikko oikeasti pysäytti mut hetkeksi, että no, Trumpia ei luoteta, Trumpista ei pidetä, ja miten aina otsikot puhuu, että Trumpi pitäisi niinku poistaa vallasta ja muuta vastaavaa, eurooppalaiset tätä on hyviä, tälleen. Mutta toi otsikko, että siis Putinin ja ehkä Kiinan Xi tai muihin luotetaan enemmän kuin Trumpiin. Tässä vaiheessa mä kysyn, että okei, Kiinan Xi, eikö tämä tyyppi ole vastuussa Kiinan kommunistinen puolueen johtaja, joka suurin piirtein sortaa kansalaisia? On suurin piirtein 1 miljoona ihmistä on keskitysleirillä siellä Xinjiangin maakunnassa, vähemmistöjä, just se muslimia islamisti vähemmistö, jota se haluaa, on keskitysleirillä tai uudelleenkoulutusleirillä. Okei, te sanotte, että te luotatte tähän tyyppiin enemmän. Kiina, joka on varastanut suurin piirtein ja rikkonut patentteja, maailmankauppaa ja muuta. Sanoitte, että te luotatte tähän tyyppiin enemmän. Okei, mielenkiintoisia valintoja meidän johtajilta, tai Euroopan johtajilta, jos ne oikeasti on tätä mieltä, tai ehkä ne kosikkelee joukko, mutta puhuu tällaisia. Okei, Putin. Eikö tämäkin johda totalitaarista, no ei ehkä ihan täydellistä diktatuuria vielä, no sinne päin se on menossa, ei välitä kansasta, infra rapautuisi, käy sotaa Ukrainassa, käyttää kaikki rahansa armeijaan, kun se kansa tarvitsee suurin piirtein vähän parempia oloja ja korjataan niitä infraa ja ynnä muuta, ettei se Samperin maa hajo käsiin. Ja valtava korruptio ja muuta. Siis, ja sitten sanotaan, että luotetaan Putiniin enemmän kuin Trumpiin. Venäjä käy sotaa Ukrainassa, uhkailee useita maita ja suurin piirtein kehittää ydinaseita, jotka oikeasti voisi uhata Eurooppaa. Ja meidän johtajat sanoo kyselyssä, että ne luottaa siihen enemmän kuin Trumpiin. Trumpista voi olla mitä mieltä tahansa. Itse pidän, että sillä tyypillä on mukavasti viihdearvoa. Mutta tietenkin se on yrittänyt päästä eroon näistä sodista, missä Yhdysvallat on, ja vetäytyä ja antaa niiden ihmisten hoitaa itse oma asiansa kuntoon, jos ne haluaa. Ja oikeasti se pistää Eurooppaa, että hitsi, kuule, mitä jos maksaa sitten oman osan tässä NATO-vuokrasta ja muusta, ettei mun tarvis koko ajan olla siellä vahtimassa teitä. Ja eikö Trump nimenomaan koittaa olla poistua Euroopasta, ettei se puuttuisi Euroopan asioihin? Ja sitten eurooppalaiset on jotenkin ihmiset. Tämä tulee oikeasti, vaikka Trumpia sanotaan lapselliseksi tai muuta vastaavasti, jostain syystä, kun pidemmän aikaa miettii, niin mielikuva tuleekin silleen, että se Trump saattaa näyttää ainoalta aikuiselta koko huoneessa niiden johtajiemme taholta. Tässä on nyt jotain vähän vialla, kun tällainen mielikuva alkaa pikkuhiljaa tulla läpi. Ja johtuen vaikka se, miten kovasti valtamedia on niin kuin koettanut Trumpia maalata ties minkälaiseksi. Eli mitäs tässä on nyt oikein tekeillä? Ja vuosikymmeniä väitettiin, että Yhdysvallat sekaantuu aina kaikkiin asioihin. Okei, ehkä sekaantuukin. Ehkä se toimi huonosti ja olisi pitänyt olla vähemmin puuttumatta. Ja nyt kun se tekee niin meidän johtajat on kauhean vihaisia siitä ja puhuu tällaisia sekavia asioita. Ihan oikeasti. Että miltä tämä nyt oikein näyttää? Tietenkin valtamedia toimii, propaganda ja muu, ja mielikuvat on sellaiset vahvat, että ehkä äänestäjät ja ihmiset ei oikein tajua. No, älykkyys on määrä vahtia ja sitten myös maailmannäkemys ja muita, kognitiivinen dissonanssi, ehkä se on sitten totta tälle. Mutta mulle alkaa tulla oikeasti vaikutelma, että Trump, saattaa olla niin kuin se ainoa aikuisempi siinä koko meidän kansainvälisen johtajien kokouksessa. Ja se on aika huolestuttava piirre. Meidän johtajat Euroopassa, ne pitää Putinia luotettavampaa kuin Trumpia. Ja ehkä Kiinan Xintä ja muita diktaattoreita. Ja yrittää sitä Iranin sopimusta pitää jotenkin mikä hemmeti, pappisvalta siellä Iranissa, sortaa kansaansa, pitää hemmetin karmeita lakeja.
Ja Euroopan unioni haluaa tehdä vielä kauppaa sen kanssa ja esittää sitten, että meidän pitäisi moraalisesti tuomita Trumpin teot ja kaikki muu. Että onko ne ihan niinku terveitä meidän johtajat? Että mitä me ollaan sinne valittu meitä johtamaan? No ehkä pitäisi nyt Suomea, nyt hirmoista, kun Suomellahan on, no, valtaa yhtä paljon kuin suurin piirtein kirpula koirassa. Voisi koiran välillä vähän rapsuttaa, kun se saa vähän ongelmia. No, et toisin kuin Kreikka, niin no, se ei saa sellaista tulevista rahamarkkinoilla, että se kaataisi koko koiran suurin piirtein hautaa, mutta en mä tiedä, katsotaan miten tässäkään. Mutta tällaisia johtajia me valitaan. Mä en tiedä, onko kärsiikö ne jostain tästä Trump derangement syndroomasta, että Trump sekoamissyndroomasta. Mä oon vähän nähnyt joitain ihmistä, jotka tuntuu kärsivän sitä, eikä ne pysty ajattelemaan loogisesti. Eli tää on nyt pikkusen huolestuttava piirre, jos meidän johtajisto Euroopassa pitää diktaattoreita Trumpia luotettavampana, kun oikeasti katsoo, mitä ne diktaattorit tekee. Mutta ehkä tässä on tää valtamedia, ehkä mä oon vaan niinku, joka en vaan ymmärrä tätä asiaa. Ehkä tää, mä oon kuullut johonkin vähemmistöön, joka on ihan väärässä ja ei tajua asioita. Mutta jostain syystä alkaa vähän tulla vaikutelma, että ehkä, mitä jos Trumpi on oikeassa joistain asioista? Hassu juttu. Pitäisiköhän tätä oikeasti pohtia? Ja sitten katsoa, mitä meidän johtajat tekee Euroopassa ja muualla. No, siinä onkin sitten vähän mielenkiintoista vertailukohdetta. Ja eikö nyt Trumpin suosio yhtenä korkeimmista ja samoin Euroopan omien johtajien, ne on vähän matalalla. Ehkä siitä voi vetää vähän päätelmiä sitten. No, tässä kaikki. Jatkoi.